Eli lähtötilanne on tämä. Eli tässä Skodassa nyt syttyy räpäkkarjassa ABS-merkki valo, kun on pirrat pannaan peli. Eli ABS-järjestelmässä on vika tällä hetkellä. Nyt minä löysin siihen sitten osat. Eli yksi katsoja niin vinkkasi, että siellä on akkukotelossa on tämmöiset sulaat. Katsotaanpas, vaihdetaan se nyt aukastetaan tuossa se akkukotelo. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, eli se on tiellä, on akkukotelossa on se sulake. Tiellä. Tuossa ja tuo on, joka on palaana. Siinä on semmoinen viiva on. Näkyykö siis? Tuossa. Nytpäs aukaisemme sen. Vaihdamme sen sulakki. Näkyykö se tuossa? Tuo. Tuossa johon mukana. Siinä se nyt oli se potilas. Otetaanpa se sitä. 40 amperin tämmönen peltilätkä sulake. Poikki se on. Tässä raatakaan. Lähti siitä. Siitä tuommoinen visko pois. Ja niin paljon tarttuttaa, niin se kuuluu. Ja jonkun virtapiikin lyöpi siihen, niin se. Pannaanpas nyt sitten uusi sulake tähän 40 amperin. Elää nyt! Ei kun liikkuu. No. Elää jäsin. Sitten pannaan tuo siihen. Ja sitten tuo tuolta. Tuo tullaan tuosta suoraan. Noin. Muut sulakkeet tässä on. Noin, nyt ne on jo. Mitähän sinne ei ole, kun pannaan virrat pieleen. Kun paljon tarttuttana, se on jonkun virtapiikin iskenne ja se on lyönyt tuon sulakkeen sitä varmaankin. Noin. Noin nekki. Sitten. Niin nekkäsi. Pidätkö se taitaa sammua ABS-valoa silloin, kun se hetken on virrat pialle. Ei vielä. Se vaatii pienen ajolenkin. Näkään pienen ajolenkin tuossa. No eipä tarvinna pitkä lenkkiä ajo. Perutin tallista ulos, niin valo sammu. Eli nyt se on toiminnassa tuo ABS. Joo, nyt se pelli. Se oli helppo korjaus. Mitenkä se, no tulihan sille
Paljonko ne 1,6 euroa, kun ne maksoi tuo sulakekappale ja tuota... Paljonko nyt toimituskulut muutama euro oli, niin tuota... Nyt on se ABS, mutta tuo moottorihäiriö merkkivalo on ja pysyy aina ja iän kaikkisesti. On tässä ollut koko ajan, muutaman vuoden ajan nyt ollut tuo ja tosiaankin sitä on tutkittu tuota tuolla merkkikorjaamollakin, eikä ne sano siihen selviä, että mikä siinä on. Tätä mitä on netistä katsellut, niin tuota joissakin on, niin kun tässä Poolossahan on tätä Sammo 1.2 kolmesylinterinen MPI-kone, niin tuota on ollut niissä ihan Sammoa vikkoa ollut ja niissä on mennä tuo moottorin ohjausboksi. Niin tuota se on se, tai sitten se on se joku johtokatkos. Mutta ehkä todennäköisesti se moottorin ohjausboksi, koska se aiheuttaa myös, niin välillä on hirveitä käynnistysvaikeuksia, eli ei mennä saa käyntiin mitenkään. Eli hyvin todennäköisesti se on se, mutta ABS-valo siitä nyt hävisi. Se siitä kyllä hävisi nyt. Eli nyt se sitä myöten on kunnossa. Tuo on helppo, vaikka äkkiä luulet, että tuo on tuo ABS, jotta se on hankalampi. Mutta tosiaankin katsojalle kiitos, joka antoi vinkin tuosta, että siellä on sulakkeet tuolla akkukotelossa. Jotta kannattaa ne vilikasti. Ja ne tuli nyt katottua. Ja sieltähän se löytyi se syyppiä sitten. Mutta ihan hyvä homma. Kiitoksia sinne ja ABS-valo herkäs palaamasta kyllä.